valtiovarainministeri Alexander Stubb valittiin kokoomuksen puheenjohtajaksi Lahden puoluekokouksissa vuonna 2014 ennennäkemättömän innostuksen saattelemaan. Puolueen enemmistö halusi uuden selkeän linjan ja uuden tavan toimia. Stubb osallistaa, keskustelee ja kuuntelee. Siitä huolimatta eduskuntaryhmän enemmistö haluaisi nyt vaihtaa puolueen puheenjohtajan. Alexander Stubb, jos tulet uudelleen valituksi kokoomuksen puheenjohtajaksi seuraavalle 2-vuotiskaudelle, miten huolehdit eduskuntaryhmän luottamuksen palauttamisesta ja puolueen yhdistämisestä? Aiotko tehdä jotain toisin? Totta kai. Varmaan ensimmäinen asia, mikä tehdään toisin, on käydään entistä aktiivisemmin aatteellista ja arvopohjaista keskustelua. Me kokoomuslaiset ollaan aatteellista porukkaa. Me ei politikoida. Meille arvot on tärkeimmät kuin valta. Ja se olisi ensimmäinen asia, joka tekisin toisin. Toinen on se, että halusin nähdä käänteen. Nyt siirrytään leikkausmoodista kohti työllisyysmoodia. Se vaikuttaa myös totta kai meidän eduskuntaryhmään, koska ei kenenkään ole kiva leikata, vaan me teemme kyllä vastuullista talouspolitiikkaa, mutta haluaisimme päästä yhdessä siihen vaiheeseen, jossa me rupeamme työllistämään suomalaisia. Jatkaisin totta kai johtamista alhaalta päin ylös, osallistaisin eduskuntaryhmää niin kuin aikaisemminkin hallitusneuvotteluissa tai päivän politiikkaa. Ja ehkä viimeinen asia, jonka tekisin toisin, ja sen lupaan, että tässä viimeisen 2 vuoden aikana julkinen mätkintä on ollut sen verran kovaa, että sitä on jollain tavalla ajautunut itse sisään kuoreensa. Tulisin ulos sieltä ja toisin vanhan kunnon Aleksin takaisin peliin, ja eiköhän sekin auttaisi sitten eduskuntaryhmää. Seuraavaksi vähän laajempi kysymys. Jos saisit päättää, mikä suomalaisessa yhteiskunnassa olisi muuttunut vuoteen 2040 mennessä? Minkälaisena haluaisit nähdä Suomen hyvinvointiyhteiskunnan vuonna 2040? Haluaisin nähdä, että yhteiskunta on 50-50. Yhtäältä markkinatalous ja sitten toisaalta hyvinvointivaltio. Haluaisin nähdä avoimemman, suvaitsevamman ja kansainvälisemmän Suomen. Haluaisin nähdä sellaisen Suomen, joka on jälleen kerran maailman hienoin ja paras maa syntyä, elää ja kuolla. Haluaisin nähdä Suomen, joka pohjautuu pitkälti kokoomuslaisiin arvoihin, vapauteen, vastuuseen, välittämiseen, sivistykseen, mahdollisuuksien tasa-arvoon ja myös totta kai ympäristöön. Ja kyllä mä uskon, että näin tulee itse asiassa käymään. Me ollaan sinnikästä porukkaa. Samalla tavalla kuin telekommunikaation vallankumouksessa Nokian kautta meistä tuli yksi maailman hienoimmista maista, niin sama tulee tapahtumaan vuoteen 2040 mennessä. Mutta toisin kuin Paavo Väyrynen, silloin en ole elää politiikassa. Seuraavaksi pyydän sinua valitsemaan 2 vaihtoehdosta ja lyhyesti perustelemaan valintasi. Donald Trump vai Hillary Clinton? Hillary Clinton, hän on mun hyvä läheinen ystävä. Olen ollut ulkoministerinä samaan aikaan hänen kanssaan, ja jos kaikki kokoomuslaiset muistaa, niin viikkoa ennen eduskuntavaaleja 2011 Hillary Clinton kutsui kylään Washingtoniin. Kaveria ei jätetä, ei myöskään Hillaryä. Työehtosopimusten yleissitovuus pois, kyllä vai ei? Vuonna 2040 mä uskon, että näin tulee olemaan. Me eletään globaalissa taloudessa ikääntyvä väestö. Me ei voida enää keskitetysti päättää asioista, vaan itse asiassa työajat, palkat, työn tason, kustannustason, niin päättää pitkälti kansainvälinen kilpailukyky. Me olemme ainoa maa Euroopassa, minun tietääkseni, jolla edelleen on yleissitovuus päällä, mutta sen purkaminen ei voi tapahtua yhdessä yössä. John Maynard Keynes vai Friedrich von Hayek? Itse asiassa molemmat. Mä uskon, että talouspoliittisella puolella lähtökohtaisesti on enemmän markkinaliberaali, eli Hayekin miehiä. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Mutta ei Hayekia ole ilman Keynesia, eikä myöskään Keynesia ilman Hayekia. Eli aina välillä joudumme elvyttämään, jotta saamme ikään kuin lisäruiskeen talouteen, mutta me lähdemme myös siitä, että markkinatalous, vapaus ja kilpailukyky vie meitä parhaiten eteenpäin. Eli tulemme siihen kysymykseen, minkä aikaisemmin pistin. Markkinatalous 50, hyvinvointivaltios 50. Perustulo, kyllä vai ei? Minun mielestä siinä on mahdollisuus. Ei suljeta pois sitä. Meillä on ihan liian monimutkainen sosiaaliturvajärjestelmä tänä päivänä, työttömyysturvineen, sosiaalietuuksineen, opintotukineen ja niin edespäin. Jos me löytäisimme jonkun yksinkertaisemman, selkeämmän mallin, joka myös olisi kannustava, niin minun mielestä sitä ei pidä sulkea pois. Margaret Thatcher vai Angela Merkel? Oi, mä tykkään molemmista todella paljon.
Minulla oli suuri kunnia saada osallistua Margaret Thatcherin hautajaisiin. Pidän häntä myös yhtenä kylmän sodan päättämisen arkkitehdeistä yhdessä Ronald Reaganin kanssa. En ehkä välttämättä jaa ihan kaikkia hänen talouspoliittisia ajatuksiaan. Taas Angela Merkel on ollut tuki ja turva monta vuotta. Hän on minun mielestä yksi hienoimpia poliitikkoja, mitä moderni aikakausi on nähnyt. Hän on kestänyt ensinnäkin Itä-Saksan, mutta noussut sieltä yhtenäisen Saksan suureksi johtajaksi, suureksi eurooppalaiseksi, suureksi globalistiksi. Arvostan häntä suuresti ja hän on myös kokoomuslainen ja vankka kokoomuksen tukija. Tasavero tuloverotuksessa, kyllä vai ei? Se ei tule kyllä valitettavasti pitkässä juoksussa toimimaan, että uskon, että edelleen progressiivinen verotusjärjestelmä on se reilu. Tuure Junnila vai Urho Kekkonen? Tuure Junnilan kanssa varmaan mentäisi, mutta ei se Urho Kekkonenkaan hirveän paha olla. And the last question will be in English. Europe is facing its biggest challenges after World War II. Disintegration of the European Union has become an issue, along with the British referendum. Different populist, anti-European, anti-Western nationalist parties are rising in popularity. The Cold War has made sort of a comeback. The economic situation of the euro area is far from a stable equilibrium. A few years ago, many European leaders said Europe has shown remarkable strength in times of crises. You don't hear that anymore, do you? How committed are you to the European project? To put it simply, do we need more Europe or less Europe? Do we need European leadership and European solutions to our problems? Or is it time to become a little more selfish nationally? I think we actually need more Europe rather than less Europe. If you look at it, Europe is facing three key challenges right now. One of them is immigration and asylum. Another one is the euro crisis, specifically linked to Greece, and obviously the third one is Brexit, the possibility that the UK will leave the European Union. European integration usually basically advances in three phases. First there is a crisis, then there is chaos, and at the end of the day there's a suboptimal solution. That's exactly what we will see with asylum policy. I think we need more border controls, we need more cooperation and integration in asylum policy in order to be able to deal with the influx of refugees. The same thing goes with euro. Integration advances one step at a time. Integration in one area leads to pressure to integrate another one. If you are in a common currency, you need to cooperate. That's what we've been doing. But you also need to be responsible, and that's why we were so tough with Greece last summer. Brexit is another good example. I think we can always be flexible in the European Union. So that's where I'll say that we need more Europe, but we need to give more space. The UK has already, as of today, many opt-outs, for instance, from Schengen and from the euro area. And I think we shall continue on that line. I think Europe has shown a lot of leadership and a lot of resilience in a difficult situation. And I still think that the basic values of the EU and the aims, peace, prosperity, security and stability, they are key and they shall continue to be key. I think a small country like Finland will always benefit from more integration rather than less integration, because if you have less, the big ones will decide. If you have more, we will be around the table where the decisions are made. Thank you very much for the interview, Alex. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta ja hyvää päivää. Thank you, kiitos, tack.